Sisäseinien maalaaminen on helppo ja nopea tapa uudistaa asuntoa. Näillä ohjeilla se onnistuu ensikertalaiseltakin. Puhdista maalattava seinä maalipesulla etiketin ohjeiden mukaisesti. Suojaa lattiapinnat suojapaperilla. Käytä listojen, pistorasioiden ja valokatkaisijoiden suojaamiseen maalarin teippiä. Tasoita tarvittaessa kolot ja kuopat Presto LF-remonttitasoitteella. Hio tasoitettu pinta tasoitteen kuivuttua ja poista hiontapöly. Pohjamaalaa tasoitetut kohdat varmapohjamaalilla. Seinä maalataan himmeällä harmonisisustusmaalilla. Rajaa reunat joko rajaajalla tai pensselillä ja maalarin teipillä. Maalatessa kannattaa käyttää jatkovartta. Se on ergonomista ja jäljestä tulee siistimpää. Suojaa telakaukalo muovipussilla, niin se säilyy siistinä seuraavaa käyttökertaa varten. Pyörittele telaa kaukalossa riittävän kauan, jotta se kastuu kauttaaltaan ja maali imeytyy siihen hyvin. Pyri käyttämään aina samaa määrää maalia, jotta pinnasta tulee yhtenäinen. Aloita maalaaminen oikealta, jos olet oikeakätinen. Kiinnitä huomiota riittävään valaistukseen. Levitä maalia 2-3 telan leveyden verran ristikkäisin vedoin ja tasoita sitten rauhallisin vedoin alhaalta ylöspäin. Pidä telan sivuun kiinnittyvä varsi aina poispäin valmiista pinnasta, koska sen puoleinen pää telasta on painavampi. Maalipinta kuivuu nopeasti, joten älä koske viimeisteltyyn pintaan enää uudelleen. Voit tarvittaessa maalata toisen kerroksen jo tunnin kuluttua. Kääri työvälineet tiiviisti muovipussiin tauon ajaksi. Poista maalarin teippi välittömästi maalaamisen jälkeen. Pyyhi maalipurkin reunat ja sulje kansi huolellisesti. Pese työvälineet vedellä ja saippualla tai tikkurilan pensselipesulla. Nauti kotisi uudistuneesta tunnelmasta.